Joo. No niin, jengi messi vittu kunnolla, yeah. Tätä vittu liikaa kuka tsiigaa taida. Kun mä oon lavalla, niin täällä tulee se kiima aikaa. Sä olit silleen, että hide pane mua. No vittu kuka täällä, siihen voi vittu alentua. Joo, sanat vähän takeltelee, mut vittu eikä kateeks pede. Vittu sä lähet salee menee. Joo, mestoilta. Ja vittu, en vittu tiedä näistä kersoista, mut sä et voita. Sä haluut jonkun kalees boilla, mut oikeesti nää vastukset tuntuu vaan vittu helpoilta. Ja mitä sä burnaa, mut todellakin sä haluisit panna vaan munkaan. Kaata mut sinne sänkyy, mut ei oo mitään järkeä tos, kun tos tulee vaan pää särkyy. Sun pitää pois mennä, mut tuskin vittu hei, tottakai tää battle on selvää. Sä haluis spermaa vaan nieleskellä, mut oikeesti vittu, sulla on varmasti myös pienet kengät. Joo, vittu kenkää puristaa, mut mä vittu servaa lennät neitteä täällä miten huvittaa. Ei oo mitään, vaan no vittu todellakin mun verse nyt pataa lisää paa. Ei oo sun isämaa Suomi, mut kun mä spittaan yhden luodin sun päähän, niin todellakin kuolit. Eikä sun vittu huolita tänne, minkä vitu takia sä oot mukaan MC. Joo, sä halusit tappaa jälleen itsesi, minkä vitu takia Lili sai mukaan jonkun MC-titteli. MC Hide sut hoitaa, mut sulla ei oo vittu todellakaan tässä battles mitään voimaa. Sun pitää vittu pois vaan mennä, mut todellakin mä taidan Lilist selvää tänään tehdä. Mä voin sut pestä vedellä. Ja vittu freestyle-kehitykset, mä oon sua vittu 10 vuotta edellä. Sä oot vielä viime vuodessa, mut vittu sä vittu varmaan keksit riimein suolesta. Sä oot vittu puutteessa, mut et sä mua tuu servaa, sä oot vittu kuumeessa. Kun alkaa lämpö nousemaan, mut vittu et sä tän battlen jälkeen lavalle kertaakaan nouse taas. On huora, voi kertoa sitä vaikka kuolemaasi saakka, mut siinä on se ero, et minä katosaan. Sä voit mennä sitä kättäsi panemaan. Haha, voi vittu mikä hippiletti lähenny sinne kotiisi etti. Sitä pientä murhaista sun aivoista, toivottavasti sunlaista ei tule toista. Ei susta oo mihinkään lähenny sitä mulkkusi imemään. Ai niin, sä tarvin ne pinsetit, voi vittu. Mikä nyt pieleen meni? Miksei äitis ois voinu ostaa vaikka vibraani? Oisit voinu jäädä sinne jonnekin taivaaseen splittaa pitämään. Tota hippikerhoa on lähenny ja vittu en jaksa kattoo tollasta, josta ei oo oikeas mitään mitä maistaa. Kato siinä on se, että mä voin olla huora, mut sillä ei oo rahaa olla mun asiakkaana. Tää ei oo vaan raha ollenkaan, mennyt jo jonnekin muualle täältä. Vaan niin saatana säälittävä. Wow! Kiitos. Hide ja Lili.